Hei, olen Anne Alefelt Espoosta ja RKP:n eduskuntavaaliehdokas Uudellamaalla. Haluan edistää tasa-arvoa ja kaksikielisyyttä Suomessa ja työskennellä sen eteen, että kaikilla on täällä hyvä olla. Minulle on tärkeää, että panostamme etenkin lapsiin ja nuoriin, perheisiin ja senioreihin ja takaamme heille turvallisen ja hyvän arjen. Tämän voimme saavuttaa, jos panostamme koulutukseen, työn ja perheen yhteensovittamiseen, ehkäiseviin toimenpiteisiin ja toimivaan sosiaali- ja terveyshuoltoon. Kaiken tämän eteen minä haluan tehdä töitä.